Kannattaa katsoa video loppu. Tässä selvii meidän arvona voittaja. Arvona voittaja. No. Sop. Kumma protaan. Mennään. No niin, eli kyseessä on jossain ruvat tuottehinnat saat sen. Part 2. Tosi onkin. Mä odotan tähän 10 sentin heitto. Ja sitten, pistäkää likö tähän videoon, jos haluatte nähdä soodastriimata kaikki. Noniin. Moi, moi, moi. Tilatkää kanava. Tähän puhuin tästä. Joo, mä tiedän. Se on 3-4. Ei. Joo. 3-20. 3-60. 3-20. Lukitsetteko? Lukitsetko? Kyllä sä lukits. 3-50. Eli mä saan sen. Aku saa sen. Mä saan sen. Aku saa sen. Nice. Niin. Elikkä. Mä arvasin. Elikkä. Oliver, joka on tätä jutu. Joo, tuosta tämä on. Kyllä, ching ching ching. Ui, tässä on hyvä laatu. No niin, meikä menee etsimään. Mene etsimään. Pojat, tulkaa! 2.50. Mitä jätkät sekoilee täällä? Ei me sekoilla mitään. Hyvä. No niin. Mitä? Vai maksaa? 2.60. 2.60 Oliver. 2.50. 2.50. Aku, molemmat. Aku, olet viisas. Nee. Mä en oo oikeesti kattonut. 2 tällaista. Mä joudun maksaa 5 euroa. Toni pojat, tulkaa! 2.75. 2.60. Mä en sitä tee hintaa. Joo, sastoon. Suppeli puffeli. Joku uusi maku. Anni kattokaa, siellä on vähän. Tämmös. Ei kattele Jumpstarti. Saa tulla! Niin. Jumpstarti. Paljonko? Jumjatti! Se on jotain kahden luokkaa. 20 mä veikkaan. Paljon? Toi on 26. Eiku 1.90. Entä oi? Ei oo. 2.20. Okei, 20. Joo. Kyllä. 2.40. Joo, onneksi saa. No niin. No niin, pojat. Mikä? 2 euroa. Paljon ajaa? 2.35. Oikein! Let's go! Euro 9! Mikä se on notchu? Toi mä kerrotin mä riimeä, mä veikin tämän väärin. Mikä se on? Toi mynton. Veikkaa 2 euroa. 2 euroa. Molemmat 2 euroa. Väärin. Euro se ei. Kaikki on 2.15. Ja silleen, mutta kun on sama hinta, sinne saa itse päättää minkä ne ottaa. Mutta jos ne arvaa, niin sinne saa itse päättää minkä ne ottaa. Mä menen tonne nyt luo. No niin, mitä arvaatte? Siis miten ne tuotte tonne? Toi limu. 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 Mä otan 2.20. Okei. Okay. Mennään kattoo. Mitä oikein vielä? Come on! Mitä te otatte? Mä otetaan. No niin, pojat. Mä lähden tästä. Suomalainen tattari. No niin, pojat. Täällä on tämmönen suomalainen tattari. 3 euroa. Mä veikkaan 2.10 euroa. 2.80. 3.9. Jos olisi veikannut 3 euroa. Suomalaiset attarit. No niin, tässä oli päivän ostokset. Haluttiin kuvaa tänne aika heti tämmönen video, niin tarvittiin tehdä tällä. Kannattaa katsoa video loppu. Tässä selvii meidän arvona voittaja. Arvona voittaja. No se näkyy kyllä otsikossa. Mennään ostaa. Vai. Ole hyvä. Elikkä tässä videossa häröjä puheluita julkisilla paikoilla päätettiin tehdä 10 euroa giveaway 400 tilaajan kunniaksi. Ja tänne kommentteihin piti laittaa, että osallistun ja niihin voidaan ottaa yhteyttä. Yeah. Elikkä nyt rollataan siihen, kuka osuu, niin 110. Delis!
Kokachev. Elikkä Denis Kokachev voitti 10 euroa. Elikkä Denis, me odotan sun yhteyttä ja sä saat 10 euroa. Nähdään seuraavassa videossa. Kommentoikaa, että haluatteko se suora streamin video. Tai YouTube ottaa kommentit. Niin. Sitten liike tähän videoon ja jos me saadaan 500 tilaa tulee 50 euroa giveaway. Jos me saadaan 1000 tilaa tänä vuonna vedet sen. Tänä vuonna. Okei. Okay. Okei, me saadaan. Elikkä, jos me saadaan 1000 tilaajaa tänä vuonna, Oliver vetää sen hiukset siiliksi. Nähdään seuraavassa videossa.